Seuraava kappale kertoo kultaisista korvarenkaista. Mutta nyt tässä ihan häkeltyy, koska hyvä ystävä Porista takatukka ei olekaan enää takatukka, vaan hän on, miten se nyt sanoisi, keskitukka. Eli saa hyvän ystäväni pois vireestä. Itse olemme aina ja alati vireessä. Niin kuin nytkin, vaikka joudumme tällaiselle häkellyttävälle päiväkeikalle, jossa emme ole tottuneet vuosikaupalla soittanaan, mutta kyllä ihminen tähänkin tottuu. Joskus se näin suoraan autoraatista tulleena tämä rautalankan soitto voi olla hiukan vaikeampaa. Mutta jatkamme seuraavaksi kappaleella, jonka aikoinaan on laulanut myös Remu Aaltonen. Tämä kappale on nimeltään se. Buonasera, signorina, buonasera!
No niin, siinä mentiin sellaista rallia ja pistetään sitten poljennoksi vähän erityyppinen, kun pysytään kuitenkin tollasella suoralla, ihan tanssittavalla meiningillä. Käydään yölinjalla. Tää on tuttu ralli varmasti monelle, myöskin meidän versiona, mutta mennään silti. Tää on rautalanko humppaa nimenomaan tämä. Tää voi mennä humpan, osaksi tanssia muuten humppaa. Hän heräsi Itä-Porista eräänä aamuna ja hän totesi vaan siinä aamutuipin, että se jokin sinulla on. Me mietimme, että tätä meidän esiintymishommaa täällä ja ajattelin, että soitetaan tällä kertaa ihan niin kuin kaikki muutkin rautalankabändit, sillä seisotaan ja pönötetään sillä paikallaan ja eikä kauheasti liikehditä ja ollaan vakavia, mutta ei me pystytä siihen. Ei onnistu. Olen pahoillani. Olen siitä vilpittömän pahoillani. Mutta esitänkö jälleen tämmöisen hienon imitaationumeron? Kuultu. Onko kuultu jo? Ei se mitään haittaa.
esitän sen silti. Koska tämä seuraava kappale on niin valtavan hieno kappale ja sen on aikoinaan myös Henry Thiel laulanut Skandia-levylle. Ja hän lauloi sitä näin. Tämä on Sami Kiekko-Raino. Taistoihin tiemme kun toi, missä luotien laulut vain soi. Thank you.
vielä. Se tulee vasta myöhemmin. Myöhemmin tulee se spektaakkeli. Toinen häkellyttävä asia, että Hammarirami on ostanut uuden asuntoauton. Se on meitä hätkähdytty myöskin, kun tuli mitään pihan. Missä on Baron Cruiser? Olisimme ostaneet sen mielellämme Raminta. Jos ei teillä ole mitään asiaa vastaan, niin voisin laulaa teille toisen, jos kolmannenkin kappaleen. Ja syystä ilmeisesti toi Niekkamaa on hankkinut uuden kitaran. En mitenkään nyt auvo päätäni vireen. Parempi onkin täältä pitkä matka käydä Poriin. Niin no. Ja sun auto. Mutta sellaista tää kosteus on, ja puu ja kosteus on ikävä yhdistelmä aina välillä. Mutta sua tulle katsee. Hymyilee. En tiedä vaan sen, miksi saan sua tuskin tunnekaan. Kuka on, tiedä ei, miten vaan sotilaisen. Aaminen ja odotan sinun kaiken kertovan. Salaisuus valmistuu. Jotakin. Seuraava kappale on sitten... Tämä on kaiketi Shadows. Kappale tämä seuraava. Shadowsin miehet ovat tämän itse tehneet. Tämä suomennettuna kuuluu Rakastuin sinun niin kovin helposti. Joo. Ootteko valmiina? Aika harva. Tulkaa tanssimaan sieltä, älkää siihen pyrittäkö siellä katsomon puolella. Täällä on paljon hauskempaa täällä edessä. Näkee meidän kaikki huolella ja vaivoin harjoitellut koreografiat. Ei ole mennyt pori piruettujen tanssiturut ihan haaskuun. Ramillakin on kausikortti. Harri kuuluu Palettiklubiin ja
Sitä ei saisi sanoa, että, mut kyllä se tässä nyt voidaan, eikö workaramissa kertoo? Voidaanko? Rami käy myös zumpassa. Ja tässä lähtee seuraava. On hyvin soit sä mulle rakkahin. Vähän illani tukkaa suin. Kappale, eikö totta? Esa-Jokke Metsäranta on tätä varten vartta vasten harjoitellut sellaisia laukka-askelia. Hän on vedellyt niitä pitkin Harjankylän teitä siellä viimeisen pari kuukautta. Tää on nimeltänsä Johnny. Mua muistathan.
kun se enää lupasi vaikka se hitaan se kattelissa. Tapauksessa pitää vetää paidat auki. Ottaa että auki paidako. Dadin kappale on kysymyksessä. Danne. Tämän myötä haluamme kiittää teitä kaikki oikein mukavasta näyttävästä seurasta. Toinen meidän toivotamme teille oikein mukavaa festivaali jatkoa. Spekki kiittää. Kannattaa lähtöä toistamiseen, jos pyydetään. Jos ei pyydetä, ei tunnetaan.